U-Sonic. Philipsin äänittävällä CD-soittimella kopioit vanhat vinyylisi CD-levyiksi. CD:ltä toiselle voit kopioida tuplanopeudella ja vaikka kuinka moneen kertaan. Tuomme laitteet kotiisi ja pistämme töpselin seinään. Se on niin helppoa. Teknisillä, totta kai. Sä olet yksin. Sulla ei ole ketään. Ystävistä sä et ole kuullut kuukausia. Mutta et kai sä tosiaan kuvittele, että kukaan viitti chattailla sun kanssa, jos sulla ei ole puhelinta, jolla voi chattailla. Mark Knopfler. Dire Straits-legendan uusi upea albumi nyt kaupoissa. Jokaista työpäivää. Kauppalehti. Maanantaista perjantaihin. Herman, istu. Istu. Herman, istu. Tätärärä. Ole hyvä. Mikä tää on? No, avaapas nyt nää. Internetti. Ei meillä ole tietokonetta. Tietokone? Niin. Tarvitaanko sinä tietokonetta? Hey, what's up? What you drinking? Lapinguta. Lapland. That's supposed to be beer. Hey! Three large cold Lapingutas. Where's the guy down? Brew the stuff? Hey. Pysytti poissa. He otte. Todella taitavia tyyppiä maalitaulun koko ajan. Tähän sun koneeseen on tunkeutunut joku semmonen henkilö, jonka jäljille on mahdotonta päästä. Älä liiku. Mitä sä oot tehnyt, Juoni? Ja mitä erityistä? Tällainen yksinäinen naisressukka kaappaa koko maan suurimman yritysjohtajan. Sadoilla tuhansilla suomalaisilla on kynsisieni-infektio. Se ei parane itsestään ja voi levitä kehosi muihin osiin tai tarttua perheenjäseniisi. Jos epäilet saaneesi sieni-infektion, keskustele lääkärisi kanssa.
Hei, Robinson! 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 Yes, Friday. Today, I think they pick us up. Today, I think they will pick us up. Paalupaikka urallesi osoitteessa rekry.com. Mitähän kivaa Kanal Digitalin kanavilta tulee just nyt? No tulee Tomb Raider Kanal Plusalta, tulee urheilua, dokumentteja, elokuvia yli 60 kanavalta. Ja sit tulee avausmaksutarjous. Säästä 50€. Hanki Kanal Digital kodinkone ja antenni liikkeestä ja katso mitä huvittaa. Haluatko tietää lisää? Tilaa ilmainen Kanal Digital -esittelypaketti. Avaan oven, lähden taas. Reissumies käy kulkemaan. Polku kasvaa umpeen, mutta raivaan tieni uudestaan. Sulle meret valloitan, kuun ja tähdet varastan. Ja myrsky tuulen takaa, laiva saapuu kotisatamaan. Voitko todistaa, että aurinkovoiteesi on tehokas? Katso, ei punoitusta. Mutta voitko todistaa, että olet päivettynyt? Se on helppoa. Entä hammastahnasi? Voitko osoittaa, että se tekee hymystäsi valkoisemman? Jos et voi osoittaa hammastahnan tehokkuutta, miten huomaat, että se vaikuttaa? Sävyasteikosta voit seurata, että White System tekee hampaistasi valkoisemman ja vahvistaa myös kiillettä. Terve suu on pääasia. Rakkaani, Raide. Ensi ilta 31. tammikuuta vain elokuvateattereissa. Mistä se taksin numero löytyikään? Kulta? Muista, 020202, kotimaan nopea numeropalvelu. Kulta? Girls, showtime. Nyt voit saada tuoretta tietoa rahaliikkeestä suoraan kännykkääsi. Talousuutiset, pörssiuutisia ja markkinatietoa. Käy Radiolinjan nettisivuilla ja tee sopimus tilausviestipalvelusta. Toiset tekevät mitä tahansa saadakseen turvaa. Toisilla on uusi Ford Mondeo. Sen edistyksellinen turvajärjestelmä antaa kaiken heidän kaipaamansa suojan. Täysin uusi Ford Mondeo. Kun tavallinen ei riitä, tilaa yli
40 digitaalista yhteishintaa 158 markkaa kuussa. Canal Digital. Säästä tuohta ja nauti lämmöstä. Kun ostat mittakiviuunisi tammikuussa Carsonilta, säästät selvää tuohta. Mittakiviuuni, tietysti Carsonilta. Tule tutustumaan uuteen Ford Mondeoon, ystävällisiin Ford-liikkeisiin. Saimaan Ford-keskus, Lappeenranta ja Imatra, Mikkelin automyynti, Savon automyynti, Savonlinna. Tervetuloa! Emme kiistä, etteikö langoille olisi paikkansa. Haluamme vain poistaa niitä tarpeettomat. Tule mukaan. Digia. Enabling mobile life. Where do I begin? Tampereelle. To tell the story of how great love can be. Hyvää matkaa. Where do I start? How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to need him till the stars all burn away. And he'll be Raikkaampi siideri. Hartwall Upsider. Hyvän tekijä on tullut. Nauti HK Linoveenestä ja kotimaisen pellavan terveysvaikutuksista. Lämmin tapa lääkitä flunssaa. Philips CD recorder. Perfect copies only. Battery energy drink keeps you going. Uusi odotettu Q2. Albumi nyt kaupoissa. Me
Medipekt lohkaisee sitkeää yskää. Kapteeni, luulen, että menetimme juuri oikeanpuoleisen siiven. Se taitaa olla huonompi juttu vai mitä? Kapteeni, voi kauhistus, nyt taisi irrota jo vasemmanpuoleinenkin siipi. Hätä ei ole tämän näköinen. Sano lentoemoille, että alkavat tarjoilla Red Bullia. Mitä? Tällaisella hetkellä? Juuri tällaisella. Red Bull antaa siivet. Siivet? Wow! Uudet herkulliset Sour Cream & Onion lätkäperunalastut nyt kaupoissa! Menit. Ja oliko se sun hurmuri siellä? Mä yritin soittaa sulle koko illan, että mä tuun puolen yön aikaan. Mutta sun puhelimessa oli varattu koko ajan. Ja kato nyt, miten myöhään mulla sen takia meni! Nokian 320 tosi hurjaan tarjoushintaan. Ja Soneran uuden liittymän haltijalle 300 markkaa puheaikaa. Mikään kokemasi, näkemäsi, kuvittelemasi ei voi valmentaa sinua. Vertical Limit. Nämä kirjat mä ostin, kun niissä oli niin ihanat kansikuvat. Tän asun mä ostin, kun me oltiin koko perheen kanssa yhdessä etelässä. Ja tämä taulu. Se tuo mieleen isoäitini valmistaman mustikkamaidon. Tuon puhelimen mä ostimme yhdessä päämiesliikkeestä. Se on Nokia ja siinä on Sonera liittymä. Ja sitä kyllä esitteli varsin miellyttävä myyjä. Ja sellaisena kuin olen. Alennusmyynti on alkanut. Kaikki puvut 999, blazerit 499 ja Easy Care kauluspaidat solmion kanssa 149 markkaa. Nyt kaikissa Dressmann myymälöissä. Liity suureen suomalaiseen kirjakentään. Lukeminen kannattaa aina. Tee sinäkin huolellisesti harkittu ja pitävästi perusteltu valinta. Nokia ja Sonera. Päämies kaupasta. Tule sellaisena kuin olet. Do you remember me ever getting sick? I can't remember. What do you think it means? Kuudes aisti -elokuvan ohjaajalta. It's alright to be afraid, David. Are you ready? Unbreakable, särkymätön, elokuvateattereissa. Kun on talvesta ei tietoakaan. Mutta Superalessa hinnat laskee pakkasen puolelle. Singahda Superaleen. Intersport Lappeenranta. Nyt Prismasta. Estrella chipsit 9,90. 1,5 litran Tupac, Pepsi, 7-Up, Pepsi Max, 16,90. Sekä Portin pikkunakit 11,90. Bonus antaa enemmän. Prisma. You guys ready? Let Operation Tito commence! Night. Emporio Armani. Two new fragrances get together. Käärin joulupaperin radiolinjan liittymä. Samaan pakettiin saat edulliset puhelut, tekstiviestit, heimopalvelun, radiolinja etuohjelman ja S-etukortilla bonusta. Joulukuussa vieläpä tuplana. Ennätykset on tehty luettaviksi.
Guinnessin ennätysten kirja nyt kaupoissa. Avaa radiolinjan liittymä. Saat 150 eurolla puheaikaa ja paljon muuta samaan pakettiin. Uusi Harry Potter ilmestyy maaliskuussa. Kun hankit ennakkoon Harry Potter ja Phoenixin kiltalahjakortin R:ltä jo nyt, saa sinunkin huispaajasi oman kirjansa heti tuoreeltaan huippuedullisesti. Se on ilo irti, kun Paasi Linnanarton uutta kirjaa lukee. Liikemies Liljeruusin ilmalaivat. Hei, hujoppi. Terve. Omalle pitäisi saada lahjoja eikä oikein ideoita. Eipä hätiä. Ja tämä Sonin digitaalinen videokamera on pieni vain kooltaan. TM-testivoittaja. Digikuvasi katsot suoraan tällä Sonin 100 Hz laadukkaalla laajakuvatelevisiolla. Sonin TM-testivoittaja Digiboksi tuo ruutuun kaikki uudet kanavat. Erinomaista. Hyvää joulua. Pure and clear. Nyt voit kokea todellista puhtautta ja poistaa hiuksiin kertyneen rasvan. Hiuksesi saavat tervettä kiiltoa. Pantene Pro V Pure and Clean Shampoo. Sen Pro-vitamiinikoostumus virkistää hiuspohjaa ja poistaa rasvaisuuden hellästi. Jättäen jälkeensä vain terveemmän, puhtaan kiillon. Pantene Pro V Pure and Clean. Puhtaampaa kiiltoa. Okei, hyvältä näyttää. No niin, ole hyvä. 80% yli 3-vuotiaista koirista kärsii iän tulehduksista. Pedigree Dentastix pitää koirasi suun terveempänä. Päivittäin käytettynä se auttaa vähentämään tulehduksia aiheuttavan plakin ja hammaskiven muodostumista jopa 50%. Pesetään sinäkin hampaasi joka päivä. Avaa nopea ja luotettava internetyhteys Sonera Laajakaista. Avausmaksu nyt vain 10 euroa. Soita tai käy lähimmällä Sonera Laajakaista kauppiaan. Me tulemme taas tuoreina ja raikkaina. Ja maistumme kesältä. Ota ja nauti. Pitää syödä hyvin, että jaksaa. Kokoon uudet grillilihat tunnista tästä sinisestä pakkauksesta. Coca-Colaa. Osallistu musatietokilpailuun ja lennä omalla jetillä Euroopan megafestareille. Viikkofinaalit Energyn iltapäivässä torstaisin 16:30. Kuuman kesän viileimmät levyt. Da Bass, More Than Alive. Uusi odotettu albumi melodisen popin suosikkibändiltä. Clubber's Guide to Finland. Mahtava tuplapaketti päivän kuumimmista dance-hiteistä. Replay Dance Mania 2. Kokoelmalla tutut superhitit loistavina dance-versioina. MG3. As Nasty As We Wanna Be. Energisen tyttötrion mahtava dance-pop-debyytti. Kuuman kesän viileimmät levyt. Nyt K-City-marketeista kautta maan. Vihloiko hampaita? Ei ongelmia, jos käytät Sensodyne hammastahnaa. Mutta jos lopetat käytön, Sensodyne hammastahna antaa todistetusti tehokkaan suojan vihloville hampaille. Käytä Sensodynea aina, kun harjaat hampaasi. Saat tehokkaan suojan sekä vihlontaa että karjesta vastaan. Kokeile Sensodyne Vitalia, joka vähentää hampaiden vihlontaa ja iän ongelmia, ja jossa on raikas eukalyptuksen maku. Vesiturvamiehet. Sanna tuli näyttää teille. Mitä se on? Joo, maailman tyylikkäin tatuointi. Muista se Andy, sä kirjoitit tokiin. No muista, sä sanot, että sä teet mä totska. Mä tajasin se. Jos sähän oot nimmari, hankin tollain. Tuonne McCoys, yeah.
Saarioisten paistovalmis mikropizza. Ensimmäinen laissaan. Paista itse, herkuttele itse. Tai yhdessä. Nyt voit tuntea Pokemonien voiman Nintendo 64:llä. Pokemon Stadium nyt kaupoissa. Voit myös siirtää Game Boy Colorin Pokemonit omalle TV-ruudullesi. Pokemon Stadium, vain Nintendo 64:llä. Ja kokeile uutta ilmettä. Kaikki käy, kun vain hoidat hiuksiasi. Pro-V-formulaa sisältävä Pantene shampoo, hoitoaine ja hiuskiinne on suunniteltu niin, että ne yhdessä antavat hiuksillesi parhaan mahdollisen hoidon. Jotta saat parhaan tuloksen, aloita hiustesi terveydestä. Ja pidä hauskaa! Uusi Pantene Clarifying. Syväpuhdistava shampoo. Ero on kristallinkirkas myös hiuksillesi. Nainen. Mestareiden liiga. Ai, oikein fieberi, ai. Nelosella. Familon on suomalaista unta. Me, me, I'll pick me! Haluatko tehdä kaverisi vihreäksi kateudesta? Yeah! Katso Shrek, vuoden hauskin komedia. Really? Really, really. Shrek, videona ja DVD:nä. Nyt kaupoissa. Maissi, kaura, cheerio, riisi, vehnäuho. On neljä viljaa, cheerio, hauska, cheerio. Koko jyvä, hyvä, cheerio, murorengas, cheerio. Cheerios muroissa on neljä eri koko jyvä viljaa. Murorengas, cheerio. Tämänkin päivän Suomessa rahalla saa ja hevosella pääsee. Turvaa itsellesi helpompi tulevaisuus. Sijoita itseesi. Sijoita Suomeen. Sadoilla tuhansilla suomalaisilla on kynsisieni-infektio. Sieni-infektio aiheuttaa kynnen kellertymistä ja saattaa muuttaa kynnen paksuksi, hauraaksi ja vaikeasti leikattavaksi. Kynsisieni ei parane itsestään ja voi levitä kehosi muihin osiin tai tarttua perheenjäseniisi. Jos epäilet saaneesi sieni-infektion, keskustele lääkärisi kanssa. Chicago! Vaihdetaan räppimasina kestämään videokameraan. Keltainen pörssilehti. Suomi-yhtiöiden eläke- ja sijoitusvakuutuksia saat Pohjolan, A-vakuutuksen ja Pohjantähden konttoreista. Yksi johtaa voiteluaineteknologian kehitystä. Antaa voiteluvarmuutta. Suojaa kulumiselta. Pitää moottorin puhtaana. Myös ääriolosuhteissa. Vaadi edelläkävijä. Mobil voitelee oikein.
uskomatonta! Mutta totta. Sori, mutta mistä se johtuu? Kun mä tein eilen majoneesia, niin se juoksettu. Sä varmaan lisäsit öljy liian nopeasti, että se pitää liruuttaa ihan ohuena nauhana ja sekoittaa koko ajan. Okei, kiitti. Nyt ruokamestarit palveluksessasi. 3K:n supermarket. Tavallista parempi ruokakauppa. Nyt Lotossa jättipotti. 1 000 000 euroa. Aina kun mä tapaan jonkun kundin, niin se on aluksi aivan ihana. Mutta sitten kun me ollaan vähän aikaa tapailtu, niin kaikki muuttuu. Miksi mulle käy aina näin? Hankin näin.